vähän kiva, kun on lunta vielä. Mitä homppu? Kato, homppu, pistetään tää tällä tavalla huono. Onko siellä hiiri? Mitä siellä näkyy? Tukas. Roope-poopella on vähän nyt hauskaa, kun se on lunta siellä. Voi hitsi, Roope. Ihan hölmö homma on nyt, kun Roope niin paljon pyöliskelee siinä. Mentäskö me? Pomppu, olot. Pomppu vähän pyöliskeli, joo. Mennään. Viekö sinä Roopen pitäisi pyöriä? Pyöliikö Roope vielä siinä? Vai mennäänkö me?